5, 4, 3, 2, 1. Embrace the Master's truth! Cower before this light! Ollaanko me vielä lustia käytetty kertaakaan? Ei olla. Pitäisikö meidän vaan lyö se tähän alkuun? Varmaan. Mulla on kaikki hengi. Antaa mennä povipommi. Miten nää sitä laita? Tää laita. Älä laita. Nössö. Nössöä koko poru. Mä otan mun. Myös. 2 minuutin päästä voisi. Tulee kohta. Ädi. Päästäkää kultaruutti läpi. Siniselle ja viimeiselle rutti. Siniseltä päästäkää läpi. Ja tuo saa mennä. Speakeria taidettiin lyhyen nyt. Joo, speaker steps. Liikun nyt tänne vähän toista. Tulee ädi, visake. Lame. Voi viiä speakerin pois. Mä viemään sitä. Koneen tulee sinne sit ihan. Visake. Hännästä se tuli siihen 3 minuuttia. Reliikki. Eli addit nyt. Päästäkää kulta läpi. Joo. Speakeri. Päästäkää 4:ltä läpi. Speakeriä depsitään. Reliikki tilaa. Visake. Mä voin siirtää. Piikkeriä voi siirtää. Perukakone. Liikuntan pystyy. Depsitään.
kone. Edit. Antakaa vihiriltä nyt. Isake. Oma voi siirtää. Antakaa neljältä mennä ja ruppukkaa. Viikkariin depsi. Antakaa kuultua. Saatana. Kone. Bändi ylös. Villitys ylös. Mä en oo kuollu hei. Etkö? Se on harha, kun se toi toinen pappi. Usettus enkel. Usettus. Aa. Elikki. Hiiltu CD-tä. Jos mitta. Isake. Mitäs? Isake. Tää kuole. Pitääkö me joku? Nostaa, nostaa. Mete ylös. Mete. Kone. Nyt nää pitäis molemmat saada sitten aika samoihin aikoihin alas. Ei tarvi kyllä. Kappasta yksi. Molemmat ilmeni. Perdi enemmän. Tää mulla oli akkut siitä toisesta. Ei aivan tasaan, että... Kukas on ton Rangerin arketti? Mä olin, mutta mä kuolin, mutta mä tekin sen seuraavaksi. Isake, Isake. Jari vähemmän. Jari. Helppoa. Hyvä.